huuda, heitä pari polttia. Liikun, nauti, sopi pitki sportti. Golfi, tennistä, pesistä, paikka. Putista, säpää ja monta muuta lajia. Sua neuvottaa ja autetaan. Sit treenataan ja onnistutaan. Yhdessä koko leirin liikutaan. Koko kesä hauskaa liikuntaa. Heinäkuussa kun leiri starttaa, lyödään kiire naulaa ja lenkkarit jalkaa. Löytyy tyttö ja poiki loppuun asti. Hulluna tsemppii pitkikselle ja pitkikselle koti. Jokainen leirillä uutta oppii. Pitkistä ne äkki, liikkuminen on vaan sika nähti. Tää on pitkis pois, tää on pitkis kesä. Hei! Kun mä liikun, sä liikut, kaikki liikun. Tää on pitkis pois, tää on pitkis kesä. Ronska!